Hiljaa. Miksi mä tukkenut tuolla tiedä? Aloin sulla muovimaailmassa jo. Sataan kiertoa, että pitää tää taajalla. Mitä mä näihin? Sä oot taas eksynyt. Enhän ole. Paavo vähän eksyksissä. Paavo on ihan Ihan oikealla arvaa. tiellä. Mä olen kuullut saatan tietyötä lako. Ihan oikealla tiellä ollut. Oot vai? Oot vai? Menee. Hei, ihan oikein. Paavo. Paavo. Turpa kiinni. Niin. Mä en halua kävellä. Kurista se, kurista. En mä. Tapetaan se. Jes, saatako mennä? Käsi suun eteen. Mä en muuten maksa penniä. Ennen kuin mä maksan. Otetaan vain punaisia. Kato mitä mä teen! Ja otetaan vain punaisia aika, niin kuuluuks se? Mitä mä... Ihan piruuttani vaan. Se on teidän kiusalla. Mä oon reilu. Tää on avaa ikkuna tai jotain. Täällä on vähän lämpöinen. Mitä mä tänne vaan? Ollaan niin ukkoisko. En mä hukasella, mutta mä tänne haluan. Mä luon itse tää vitun kartta. Sä voit kyllä kävellä kyllä kyytikielä. Paavo turpa kiinni. Ei muuta vois haluta katoa ehkä. Paavo ei haluu nukkumaan. Paavo haluu kävellä. Paavo Nurmi-maratoni. Jos mä en oo taksin osoittanut, niin kyllä se perille löytää saatana. Löytää. No niin, Kaikilla sattuu hei virheitä. Niin. No säkin joskus teet virheitä. Joskus. Joskus. Harvoin vittu. Paavo, mitä tapahtui viime viikonloppuun? Minä muista. Entä edellisviikonloppuun? Kertokaa muista. Kertokaa nyt mullekin jotain hauskaa tästä. Paavolla on hyvä muisti, Paavo voi kertoa. En minä muista. Jaha. Jaaha. Nyt on niinku postiauto pikkasen väärässä osoitteessa. ei oo koskaan. Ja kohta sammuta mittaviin. Sitä mä en ymmärrä, kun on mittari vai raksuttaa, kun on mennyt ylialakerina väärä. Aika monta kertaa se on löyty kiinnikin. Niin. On vai? On. Noita. Tämä